Ui saatana tää sensi. No ihan hyvä. Mulla veti 10 kierrosta, että heilatti kun koskin hiireen. This thing doesn't want you to escape. Mihin tässä piti mennä? Eikö täällä jossain ollut semmonen pudotus? Pitääks meidän miten? Sitten keksiä meille omat sketsihahmot ja... Jau! Jau! Mun pitäis vähän säätää vielä tota Jennyn mikkiä. Tai siis mun pitäis ostaa Jennylle sama mikki kuin mikä mulla on, mutta... Toimivalla johdolla. Niin sun pitäis ostaa itelleskin se vitun johto. Mä löysin avaimen. Jossain täällä oli se ovi. Juu, mun luona on ovi. Se on kiva, että se on sun luona. Olisiko karttaohjeita vielä antaa? Ensin tuut tänne ja sitten sä näetkin oveen jo. Tuu sinne ylös. Onks tuo alakerras se ovi? Onks se alakerras? Se ovi oli täällä ylhäällä, me törmättiin siihen joku aika sitten. Mäkin oon oven luona. Missä mä tein saa? Täällä on kohta, missä seinätekstuurit ei koota. Mä yritän etsiä näitä yhtiä saatanan samaraita. Mä jään tähän ovelle. Hei, kuka tää on? Moi. Ei se, nää. Tossa ku railo. Niin se, mä just sanoin siitä, että siitä puuttuu seinätekstuureita. Se ovi on aloituspaikasta suoraan eteenpäin. No mä seison tässä edessä nyt. Onks tää missä on pimeetä? Noni, siinä. Kuka sä oot? Moi. Nyt tarvitaan murkevia tähän. No niin, nyt se on tässä. Mihin se vatios lähti? Noni. Nyt. Pitää mennä pimeeseen päin. Ei. Ei kun täällä ovi. Mä seison sen oven edessä. Tää on ihan kuin joku sokkelosauta. Mistä vetoo, että ollaan kohta kaikki kolme hukassa? Me ollaan kaikki kolme vittu hukassa. Mä ihmettelee sitä tekstuurieroa. Voi vittu. Ei vittu. Hold it! Kerrotaanko me vittu kehää? Mikä vittu tää nyt on? Olisiko joku niinku remove stamina modi tähän kemiin? Ei vittu, sit mä oon vois just liian tehokkaasti möllejä karkuun. Hajoks täältä nää valot muuten koko ajan? En tiedä, ja toi on aivan vitusti liian... Voisin vannua, että täällä on enemmän pimeätä kuin aikaisemmin. Siis toi on ihan vitusti liian kuumottava ajatus, että mä ottaisin sen tosissaan. Mä löysin ne tikkaat taas, mut... Noni! Mä osaan tikkaata kyllä mennä sinne ovelle. No sen mä en tiedä, että tikkaat on niinku täällä päin. Tu määrittelet täällä päin. On this floor, yes. I have sense of direction to tikkaat. Mulla on hyvä suuntavaisto. Hei, mä löysin oveen. Hui saadaan. Miks tää auki tää ovi jo? Jenny pystyy menee siitä, niin meillä on vissiin share inventory. Mitä? On. Missä oot? Mä oon tässä oveen edes. Meniks tästä toisesta ovesta saa? Älä on nyt vittu tosissaan. No mä menisin tästä ovesta. Ei, no. Tää ei ollut pimeä äsken. Mä menisin tästä ovesta. Täällä on tää sitä jäätävä sokkelo täällä. Mistä putoo tonne. Ai sielläkin. Älä jaksa vittu. Mulla on mennyt ihan eri paikassa. Sehän heittää sut Foxesti alas tyyliin tosta. Niin heittää. Niin sillä alhaalla on sit se mulkku. No. Älä jaksa, mä oon yksin täällä. Mätkystä. Mä löysin ove. No vittu, löydäpä mut nyt. Mihin vittu sä menisit? No mä käyn nyt ekaisin päin. Eikö se myöli kämpänyt täältä fucking pako ovella? Ei se vetää siellä ihan... En näkynyt vielä kertoa. Voisin kuvitella, että se on hyvä asia. Voi mitä tekisinkään, että mun ei tarvi nähdä sitä mölliä. Hui saatan. Missä kyllä sieltä mulkkua? On Matiaksen pekäs. No se on kiivennyt sinne yläkertaan, kun meillä kesti niin kauan. Siis ei sitä oo täällä. Tulee vittu paimentaa mun kotiin. Tää on nyt ihan vitun naurettavaa. Mene sen tikkailee ja sitten jatka niinku sitä halasta oikeeta laitaa. Mä en ole nähnyt tikkaita viimeiseen puoleen tuntiin. Mitä vittua sä haluat, mistä te löysitte lampuja? Missä kyllä se mulkkuu? All alive the players need to be at the exit. No mä ajattelin, että mitä vittu. Taisi jo tuoda tämän Matiasta. Oho! Taas löytyy. Ei kun mä tein, se olisi jotain hyvää. Matias nuttais. Joo. Niin me kaikki pitää olla sieltä. Käykää tappaa niitten. No mitä ei?
Ja miten sä ajattelet, että tapeta itse, kun ei täällä ole sitä mörköä? Ei. No, kyllä sen pitäisi olla. Se ainakin jätti mulle naruja. Mä voin sitä hirttää itseään. Ei just. Se on varmaan sun erikoistaso idea. Ei sitä täällä näy. Viimeksi ei sentään kämppää siihen vakiin pakoon vieköön. Tai kato, tuolla se juoksee. Noniin. No niin, tänne sit. Nyt se on sit sillä ovella venaas. Jep. Tässä on kaksi ovea. Jos mä mennään tänne, niin onko tästä eri paikkaa? No se on vaan pikku sivuhuone. Täällä ylhäällä on se reitti eteenpäin.